Matteuksen evankeliumin 16. luvusta muutaman jakeen. Siitä lähtien Jeesus alkoi ilmoittaa opetuslapsilleen, että hänen piti menemään Jerusalemiin ja kärsimään paljon vanhimmilta ja ylipapeilta ja kirjan oppineilta ja tulemaan tapetuksi ja kolmantena päivänä nousemaan ylös. Silloin Pietari otti hänet erilleen ja rupesi nuhtelemaan häntä sanoen, Jumala varjelkoon Herra, älköön se sinulle tapahtuko. Mutta hän kääntyi ja sanoi Pietarille, mene pois minun edestäni, saatana, sillä olet minulle pahennukseksi, sillä sinä et ajattele sitä, mikä on Jumalan, vaan sitä, mikä on ihmisten. Opetuslapset olivat kulkeneet noin 3 vuotta Jeesuksen seurassa ja heillä oli turvallista olla. Nyt Jeesus yllättäen ilmoitti, että menemme Jerusalemiin. Siellähän häntä odottaisi varma kuolema. Opetuslapsetkin yrittivät estellä häntä. He eivät ymmärtäneet vielä, miksi Jeesuksen oli kuljettava tällainen ristin tie vapaaehtoisesti. Jeesusta yritettiin useinkin houkutella välttämään ristin tie. Kiusausten erämaassa paholainen yritti houkutella, jos lankeat maahan ja kumarrat minua, minä annan sinulle kaikki valtakunnat ja niiden loiston. Silloin hän välttäisi ristin ja kärsimyksen. Ja nyt Pietari yritti estää Jeesusta menemästä ristille. Jeesuksen sanat eivät suinkaan tarkoita, että Pietari itse olisi nyt ollut uskostaan luopunut, kun Jeesus sanoi, mene pois tieltäni, saatana, vaan sitä, että tämä paholainen yritti opetuslapsi Pietarinkin kautta nyt saada Jeesusta välttämään ristinsä. Jeesus on täydellinen, toisin kuin me. Jeesus ei koskaan langennut missään. Tämä lohduttaa meitä. Mehän emme yllä lähellekään täydellisyyttä ikinä. Meitä saattaa masentaa se, kun jossakin asiassa lankeamme erittäin helposti, vai on se sitten kiittämättömyys Jumalaa kohtaan, tai etten tule jonkun lähimmäiseni kanssa toimeen, tai tunnen himoa johonkin Jumalan sanan vastaiseen asiaan ja usein siinä epäonnistun. Silloin saamme lohduttautua, Jeesus ei tässäkään langennut ikinä, ja siksi Jeesus pystyi myös sovittamaan meidänkin lankeemuksemme ristillään. Juuri sinua ja minua. Meitä ansiottomia Jeesus rakastaa äärettömästi. Sinunkin takiasi hän vaelsi Jerusalemiin, eikä tehnyt vastarintaa, kun hänet vangittiin. Ei puolustautunut vääriä syytöksiä vastaan Pilatuksen edessä. Rakkaudesta sinua kohtaan hän otti ristinsä ja suostui uupumaan niiden alle. Rakkaudestaan sinua kohtaan hän ei astunut ristiltä alas, vaikka häntä houkuteltiin niin tekemään. Hän halusi todella, että sinäkin saat iankaikkisen elämän. Sinunkin tähtesi hän oli valmis itse astumaan kadotuksen kuiluun, kuolemaan puolestasi, joskin hän sitten myös nousi kuolleista. Siksi sinäkin saat aina uskoa lankeemuksesi anteeksi turvautumalla vapahtajasi Jeesukseen. Ja silloin saat iankaikkisen elämän. Tärkeää on myös, että Jeesus nousi kuolleista eikä jäänyt hautaan. Kun Jeesus nousi kuolleista, hän osoitti, että hän on vihollistaan väkevämpi. Tämä on turvallista. Meistä käydään kamppailua. Jumala haluaa, että pääsisimme iankaikkiseen elämään ja Jumalan vastustaja, että joutuisimme iankaikkiseen kadotukseen. Kun Jeesus nousi kuolleista, hän osoitti olevansa väkevämpi. Ja silloin, jos Jeesus saa meitä hoitaa armollaan, rukouksen, Jumalan sanan, ehtoollisyhteyden kautta, silloin saamme olla turvallisella mielellä. Jumalan vastustaja ei voi saada meitä silloin pois iankaikkisen elämän tieltä. Se, että Jeesus myös nousi kuolleista, merkitsee myös sitä, että meilläkin on ylösnousemustoivo. Koska Jeesus itse voitti kuoleman, mikään ei voi estää häntä herättämästä viimeisenä päivänä kuolleita haudoista. Tämä tuo meille turvan silloin, kun oma kuolemamme lähestyy, tai olemme saattamassa hautaan jotakin itsellemme rakasta ihmistä. Jeesus on ylösnousemus ja elämä. Hän on voittaja. Aamen.